Okei, tässä tulee nyt sitten korvaavat ohjeet sille pienelle sekoilulle, mitä tuossa tämän viikon harjoitustunnilla tapahtui. Eli kyse on tässä videossa siitä, että me teemme tämän kohdan harjoituksesta, modifioidaan sitä sillä tavalla, että voidaan pysäyttää ja käynnistää datan tallennus. Eli nyt ei mennä kuitenkaan sitten tähän datan valintaan nimen kautta tunnuksen perusteella riittää, että voidaan pysäyttää tai käynnistää datan tallennus. Mutta itse tämä flow, mikä tässä tulee saada aikaan, niin tämä on modifioitu viime viikon harjoituksesta sillä tavalla, että tähän on lisätty tämmöinen switch-noodi, joka löytyy näistä dashboard-komponenteista. Ja sitten tänne on lisätty tämmöinen gate-noodi, joka tänne täytyy erikseen asentaa. Se gate-noodi löytyy täältä. Avataan tämä Manage Palette, Install ja sitten etsitään Gate. Ja kyseessä on tämä tämmöinen Node-RED Contrib Flow Gate, joka nyt sitten toimii halutulla tavalla tässä. Mutta nimenomaan tämä tällainen Flowgate-noodi tai Gate-noodi täältä täytyy etsiä ja asentaa. Minulla se on täällä asennettu. Näiden konfigurointi tapahtuu sillä tavalla, no ensinnäkin tällä tavalla tämä täytyy organisoida, että tässä on tämä MQTT in-noodi, johon tulee viime harjoituksen perusteella juuri se teidän henkilökohtaisella topikilla kutsuma data. Sitten tässä videossa, joka tänä päivänä on aiemmin tallennettu, on mitenkä konfiguroidaan tämä MongoDB-noodi, jolla saadaan dataa tietokantaan. Ja sitten tämä gate-noodi on tässä välissä ja switch-noodi kytkettynä myöskin tähän gate-noodiin. No, konfiguroidaan ensiksi tämä switch-noodi. Se näyttää itse asiassa tältä. Tämä on käyttöliittymäkomponentti ja minulla tämä on sitten sisällytetty tänne gruppiin kurssi ja sitten vielä myös tähän tabiin, jonka olen nimennyt kurssi, ja sehän voidaan sitten määritellä täältä. Ja jos näitä ei ole aiemmin määritellyt, niin sitten kannattaa jollakin nimellä ne konfiguroida vaan ja vapaasti valinnaisella nimellä ja sitten päivittää. Done, se on tehty. Ja itse tässä oli vielä tärkeää tehdä sillä tavalla, että tämä täällä nämä on konfiguroitu tällä tavalla, eli on payload, sieltä lähtee sitten tuosta switchistä viesti open ja off payload, sieltä lähtee viesti close. Ja myös tämmöinen control-niminen topikki on määritelty. Ja myöskin, että ne lähtee stringeinä täältä switch-noodista sillä tavalla, että tämä ensimmäinen vaihtoehto täältä on valittu. Myös tässä stringi valittu. Ja tässäkin on tämä stringi valittu. Eli tällä tavalla tämä pitää konfiguroida tämä switch-noodi. Done, painetaan gate-noodi sillä tavalla, että täällä on tämä control topic on tämä control. Default state on closed, eli se on lähtökohtaisesti suljettu se gate, se ei päästä dataa ennen kuin se avataan. Sitten nämä taitaa siellä olla jo valmiina, eli open, close, toggle, default, status, eli nämä komennot, jolla tämä sitten toimii, niin ne periaatteessa pitäisi olla ok tällä tavalla. Ja sitten kun kaikki konfiguroinnit on tehty tällä tavalla,
Painetaan tätä deploy-nappulaa, mikäli se on punaisena. Mulla se muutokset on siellä jo tehtynä, niin kaikki pitäisi toimia. Tämä toimii sillä tavalla, että katsotaan tältä dashboardilta. Se on nyt avoimessa tilassa, eli sinne pääsee dataa ja se kaikki menee tietokantaan. Mutta dashboardilta se löytyy täältä meikäläisen käyttöliittymästä, tämä toggle-nappi ja tämä switch-nappi tästä. Eli nyt se periaatteessa ei päästäisi dataa, kun se on tuossa asennossa. Nyt se päästää dataa. Ja se näkyy myös se toiminnallisuus täällä Node-REDissä, eli nyt se on open-tilassa. Mutta jos menen tänne ja laitan sen close-tilaan, niin nyt se on close-tilassa ja nyt se ei päästä dataa läpi. Mutta avataan se, jotta dataa pääsisi läpi. Eli tämä tämmöinen käyttöliittymätoiminto on ihan kätevä näissä käyttöliittymissä. Toki me halutaan aina kontrolloida sitä, että milloin dataa voidaan tallentaa ja milloin ei. Se on yksinkertaisesti tämän harjoituksen tarkoitus. Mutta tässä näitte, miten tämä tapahtuu. Ja nyt se on teille esitetty ja nyt te osaatte viedä sitten tämänkin harjoituksen loppuun.